Terve! Tässä videossa mun olisi tarkoitus näyttää teille, miten tällaiset villisian hampaat käsitellään sen jälkeen, kun ne on keitetty. On tosi tärkeää muistaa, että ne käsitellään jollain, siis täytetään nämä hampaat, koska isolla todennäköisyydellä vuosien saatossa, jos ei niitä ole täytetty, niin ne tulee halkea. Ja se on sitten vähän ikävämpi juttu. Ja tätä varten me käytetään tällaista EasyFill-täyttöainetta. Tämä on erinomainen villisian hampaille. Sitä laitetaan sinne sisään, se turpoo ja tekee niin, että se ei halkee. Tätä voi myös hyvin käyttää majavaa varten, koska nekin on vähän sellaiset hampaat, että jos ei niitä käsittele tai täytä jollain, niin ne vuosien saatossa halkee. Niin käytetään tätä. Sitten me tarvitaan maalarin teippiä. Ja sitten mulla on nyt tässä tällainen teline. Jokainen voi kyhää ihan mistä itse haluaa. Mä otin nyt Styroxista ja tein tällaisen telineen, mihin me saadaan ne hampaat hyvin pysymään. Jokainen hammas. Näin. Tässä on nääkin, niin laitetaan ne. Ja tää sen takia, koska kun me lähdetään täyttämään näitä hampaita, niin se aine, sitä ainetta laitetaan niin, että se jää noin 5 milliä, puoli senttiä tästä juuresta. Niin me halutaan, että se on suorassa ja tämä aine saattaa vähän turvota, niin sen takia me laitetaan maalarin teippiä tähän juuren ympäri, jolla me varmistetaan se, että jos se turpoo liikaa, niin se ei turpoo yli ja valuu hammasta pitkin. Tämä on tärkeä muistaa. Ja mä yleensä annan niiden kuivuu yön yli sen jälkeen, kun ne on käsitelty. Ja sitten kun ne on kuivunut, mulla on tässä tällainen vähän nätimpi kaiverrettu tausta, niin me tullaan somittaa ne hampaat siihen. Ja peittää tuo juuri, mulla on tässä tällainen hopea lehvä, niin peitetään sillä tää juuri, niin että se juuri ei näy sieltä. Se on vähän nätimmän näköistä, mun makuun ainakin. Mut ei tässä sen kummempaa, kun lähdetään täyttämään näitä hampaita vaihe kerrallaan, niin mä näytän, miten tää homma sujuu. Okei, eli aloitetaan sillä, että otetaan tästä teipin palanen. Noin. Otetaan tää eka hammas tästä näin ja sitten katsotaan vähän, mutta ei ehkä noin paljon, mutta toi on ihan riittävä suoja sille, niin teipataan tarkasti ja huolellisesti tää hammas. Näin, niin että me kumminkin saadaan sitten sitä ainetta helposti laitettua tonne sisään. Näin. Ja sitten tehdään tää jokaiselle hampaalle, niin niistä tulee tän näköisiä. Noin. Eli kaikki hampaat on teipattu. Katsottu, että ne on ihan huolellisesti siinä. Niin. Näin. Niin sitten otetaan teline ja asetetaan nämä hampaat tähän näin hyvin ja huolellisesti. Katsotaan, että ne juuri on suorassa ja että ne varmasti pysyy siinä. Katsotaan, oliko se näin päin, kun mä olin ajatellut, että se tulee kun nimenomaan toisinpäin. Noin. Ne on paikoillaan. Ja sitten laittaa vielä nää paikoilleen. Noin. Ja sitten ei muuta kuin aletaan täyttämään. Eli otetaan tää EasyFill-aine. Poistetaan tosta noin korkki. Ja pakkauksen mukana tulee tällainen mikäs tää nyt on? Jatke. Että sen saa hyvin tonne hampaaseen. Ja sitten aletaan puristaa tavaraa ulos. Eli aloitetaan hampaiden täyttäminen. Noin. Ensimmäinen.
toinen. Ja sitten pienet. Okei, eli hampaat olisi täytetty. Katsotaan vielä, että ne on suorassa. Näyttää hyvältä. Niin, eli hampaat on täytetty. Mä jätän nää nyt tähän näin kuivuu ja jatkan kiinnittämisellä sitten, kun ne on kuivunut. Hampaat on nyt kuivunut, niin aletaanpa ottaa tästä tätä teippiä pois. Noin. Ja tässä on heti hyvä esimerkki siitä, mitä mä sanoin alussa, että ne turpoo, tämä aine turpoo, niin kannattaa jättää vähän alle, koska se turpoo. Otetaan näistä muistakin teipit pois. Tähän mä olisin voinut täyttää vähän enemmän. Se on jäänyt ehkä hitusen vajaaksi, mutta ei se haittaa. Ja tässä taas tullut vähän enemmän, mutta kun siinä on ollut se teippi, niin se on estänyt sen, ettei se aine ole valunut yli hampaiden päälle. Ja sitten jos nyt olisi jotain valunutkin, niin terävä skalpelli niin saa nätisti ja varovasti poistettua sen sitten. Mutta nämä näyttää oikein hyvältä. Niin seuraavaksi olisi sittenkin se, että aletaan niitä mallaamaan taustalevyyn. Katsotaan vähän miltä ne näyttäisi. Tää tulee näin päin. Mutta tää on sitten vähän miten ne haluaa laittaa siihen. Kun me ollaan nyt päätetty, että ne olisi jotenkuten noin. Nämä hampaathan oli 16 senttiset ja tämä tausta, tämä alue missä voi tätä työstää, niin se on 14 senttiä. Niin se riittää vallan mainiosti. Ja kun mulla on nyt nämä tässä paikallaan, niin mä käännän ja katon, että missä kohtaa nämä hampaat osuu taustaan. Ja laitan sinne liimaa. Ja se riittää, ne pysyy sillä hyvin. Se on, jos sulla on, luulet, että sulla on mitalliluokan villisian hampaat, niin ehkä ennen kuin kiinnittää ne taustaan, niin kannattaa käydä arvioittamassa ne ja vasta sitten sen jälkeen laittaa kiinni. Mutta niin kuin tästä näin kun alkaa katsoa, niin täällä näkyy kohtia, missä se hammas osuu taustaan hyvin. Niin siihen mä oon yleensä vaan laittanut tilkat superliimaa ja se on riittänyt. Ne on pysynyt hyvin sillä lailla siinä kiinni. Ja sitten hampaat on kuivunut hyvin, ne on siinä kiinni, niin olisi lehvän laittaminen. Ja lehvähän, tai minä laitan sen yleensä niin, että se tulee niin, että se peittää näitä juuria täällä näin, ettei ne jää. Ja paras tapa on laittaa sen siihen ja painaa, niin sä näet suurin piirtein, mitenkä se siihen tulisi. Ja että mä säästän vähän aikaa, niin mä oon tässä valmiiksi vähän mallannut yhden, niin se tulisi noin siihen. Ja taaskin liimalla kiinni muutamasta kohtaa
niin se riittää hyvin. Se pysyy siinä meillä kiinni. Ja niin, meillä on valmis villisian trofee. Ei muuta kuin laitetaan tää seinälle roikkumaan ja jatketaan ensi kerralla jollain muulla. Me aletaan olemaan taas tällä erää valmiita, niin laittakahan kanava tilaukseen, niin saatte nähdä mitä tuleman tuo. Moro!